Niin kuin virtaava luo, kuljen unelmani luo, kuljen vain, kuljen vain. Niin kuin lehmistöpuun, nousen paikkaan valaistuun, kuljen vain, kuljen vain. Aurinkoon tieni vie, mulle tilaa siellä lie, eikä käy askeleet varjoihin. Aurinkoon matka vie, sinne johtaa kirkas tie. Aurinkoon paikka jää mullekin. Päättyy tie pölyinen, alkaa taivaan kirkkauden. Kuljen vain, kuljen vain. Pystyn voin nostaa pään, astun hiekkaan pehmeään. Kuljen vain, kuljen vain. Aurinkoon tieni vie, mulle tilaa siellä lie, eikä käy askeleet varjoihin. Aurinkoon matka vie, sinne johtaa kirkas tie. Aurinkoon paikka jää mullekin. Aurinkoon paikka jää mullekin. Kuvittelen, että paikka auringossa on minulle paikka aluevaltuustossa. Olen Riitta Ryynänen Keuruulta. Koulutukseltani olen hammaslääkäri. Olen toiminut julkisella puolella terveyskeskuksessa, sairaanhoitopiirissä ja yksityishammaslääkärinä yrittäjänä 30 vuotta. Tunnen eri sektoreiden välisiä ongelmia ja myös ratkaisuvaihtoehtoja. Käytännössä sote-uudistus onnistuu monituottajamallilla, kun palvelutuotantoon mukaan otetaan erikokoisia yksityisiä tuottajia. Puolustan maaseutua ja lähipalveluita. Onneksi meillä on Sairaala Nova, josta saamme erikoishoidon. Tutustuin sosiaalitoimeen, vanhus- ja vammaispalveluihin, kun osallistuin 8 vuoden ajan isäni omaishoitoon oman työni ohella. Minulla on kokemusta ja koulutusta. Tarvitsen kosolti ääniä yli puoluerajojen. Oma puolueeni on kristillisdemokraatit. Niin kuin virtaava vuo, kuljen unelmani luo.